Klikka, otetaanpa homma uudestaan. Nyt pääsee peli käyntiin. Oulun palloseuran kokoonpano tänään oikeastaan pääsee aika huippunipulla tänään liikenteeseen. Ainoastaan poissa oli Oskari Rouna ja katsotaanpa Evenikki pääsee vetopaikalle ja on kyllä kova vasemman jalan kuti siitä vasemmalta. Saarinen, Rantanen, Tomas, Kyöstilä vai onko tuolla Malun Daama sitten laitapuolustajana. Hieman vaikea sanoa tästä tilanteessa. No, se vielä siinä muodostuu. Siltä tulee jo hyvä näköinen veto. Ei vaan ollut oikeaa kierrettä tuossa pallossa, että se olisi mennyt maaliin. Siellä laidassa. Nyt pallo vaan liikkeelle ja mies itse boksiin. Untunen hakee siitä välistä. Sieltä Trindade tulee sieltä välistä. Ei kuitenkaan pääse palloon siinä. Sen verran saa hakapuolustus miehen irti pallosta, ettei pääse. Ovelasti takaa sieltä Trindade nousee ja ottaa pallo ennen Karjanlahtea, mutta siinä kuitenkin hakapuolustus pystyy selvittämään tuon tilanteen. Entiset pelikaverit voittivat täällä Oulussa Suomen mestaruudenkin yhdessä vuonna 80. Kekeillä niitä tosiaan on Hopsissa 2. Ja sieltä kiskaisee muuten Emmenikke maalin kaukaa, uskomaton nosto. Pennanen on pahasti ulkona ja loistava putoava lehti kyllä Emmenikeltä. Onpa hieno ratkaisu lähes puolesta kentästä. Tässä vielä uusinta siitä. Pallo haltuu ja katse ylös. Siellä on Pennanen noussut maaliltaan vastaan ja upea veto kyllä alakulmaan pomppiin. Isoja ukkoja on ollut palloseuralla tuolla boksissa. Borges menee häiritsemään sinne maalivahtiin Karjanlahtea. Ja hyvin putoaa sinne kyllä ja sinnehän se menee. Muutaman flipperin ja kimpoilun kautta se kuitenkin menee sinne. Loistava jatko, olikohan Pave siinä jatkamassa etutolpalla ja sieltä se kimpoilee sitten, en aivan nähnyt kenen toimesta se pallo maaliin menee, mutta kaikki lasketaan. Tilanne 1-1 tällä hetkellä, kun ottelua on 25 minuuttia pelattu. Tässä vielä uusintana Trindade nostaa pallon sinne ja hienosti löytää sieltä Pennanen laidasta Ulander, jonka haltuotto kuitenkin usein vähän ja sieltä pääsee Helminen puolittain läpi, mutta Orishani kääntää ja sieltä se tulee puotto siihen mäen päälle, joka siirtää vierailijat 1-2 johtoon. Siinä Orishani myy pahasti itsensä tässä ja sieltä Mäenpää hyvä maalille tulo ja vasemmalla tarkka sijoitus tilanteen 1-2 täällä Oulun raatissa. Helmisen huono haltu ottaa väliin ja pelaa Trindaden laitaan. Nyt löytyy maata pitkin hyvin omia miehiä lämmössä laidassa. Nostaa pienen siihen kohti Tsekveä, ei onnistu. Sieltä tulee Junttusen veto ja hyvännäköinen veto onkin. Vasempaa alakulmaa pallo menossa ja Malun Daamaa etsii sieltä Mäenpäätä keskeltä Orishani väliin. Borges, lämmössä Trindade. Vähän vaikea syöttö sinne lämmöselle ja Popovic pääseekin väliin. Siinä ei Ulander anna Helmisen kääntyä ja nyt tulee hyvä näköinen pallo ja siellä on! On, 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 2-2 tasoitus. Michael Tsekve pääsee siitä toppareiden välistä puskemaan. Hieno Trindaden pallo sinne toppareiden väliin ja siellä on Tsekve oikealla paikalla ja näyttävä pusku alakulmaan. Saarinen hoitaa tilanteen tyylillä. Käri levittää sinne laitaan. Popovic yrittää pelata taas Emenikelle. Kyöstilä taas menossa laidalla. Pääseekin
Ovattara takaa ja hyvän näköinen pallo sinne ja Pennanen vaivoin torjuu sen ja sieltä tulee Emeni Ikenen vasuri puhuu ja maltilla pitää sen maata pitkin ja se ohittaa kolme OPSin pelaajaa ja painuu verkkoon. 2-3 siirtyy Haka johtoon, kun ottelu on pelattu 57 minuuttia. Ja kuitenkin Trindade häviää pallon ja Popovic heittää jo sinne Emeniikkeen läpi ja Emeniikken itseluottamus on huipussaan, lähtee heti pompusta kiskaiseen vasemmalla jalallaan ja ei se nyt paljon maalista mene ohi. Sieltä tulee vaarallisia vastahyökkäyksiä. Tullut läpi ottelun ja tulee varmasti jatkossakin Hakan toimesta. Nyt Jekve pääsee ohi ja laittaa kovaa matalaa palloa sinne Porkesia kohti, mutta siinä pääsi jo Helminen kokeilemaan irtopalloa siinä, mutta liikaa oli miehiä ees. Siinä Ouattara kaatuu ja Helminen kiskaisee siihen muuriin ja siellä se pallo on, mutta onneksi sieltä Hakan heitolla kuitenkin jatketaan. Nyt saa Emeniikki, pääsee kääntymään hyvin, ajaa boksiin ja vasuri on vapaa ja sieltä tulee viuha. Hyvä viuhan veto sinne, sitten ei osu ja homma jatkuu. Myös vaikea syötti Moilaselta kohti Beilovia, eikä Beilov tätä saa haltuun. Karjanlahti kiskaisee pitkän kohti Mäenpäätä. Löytyy Tsukku laidasta. Tsukku lähtee haastamaan ja vauhtia meillä piisaa siinä. Hyvin pääsee ja kyllä sieltä Tsekve laittaa pallon toistamiseen tänään pömpeliin ja samalla kehon osalla eli päällään. Hieno Tsukun esityö tähän, hyvä haasto laidasta ja nätti keskitys kohti Michael Tsekveä, joka tasoittaa pelin 3-3. Peliaika jäljellä vajaa 10. Sisäänpäin kierteinen pallo ilmeisesti tulossa. Lähtee vetämään suoraan, jopa hyvän näköinen veto. Maludama saakin hieman jalkaa väliin. Trindade kuitenkin pitää palloa. Tsukkuun kanssa seinä lopulta menee perille. Tsukkuun ajaa pieneen kulmaan. Kääntää kuitenkin takaisin. Taas löytyy sieltä Tsekve. Nyt on paljon miehiä boksissa. Ja sinnehän palloa toimitetaan ja hyvänäköinen pallo ja Trindade nostaa siitä vaikeasta asennosta ja nostaa pallon yli. Jännästi pomppi sinne taka-alueelle Trindadelle ja ei oikein saa haltuun palloa ja korkealta joutuu yrittämään. Katsotaan tässä vielä pään korkeudelta. Olisi ehkä voinut päälläkin lähteä hakemaan tuosta maalia, mutta ja pallo on jo pelissä. Haka pääsee, saa siellä lailata palloa ja hyvänäköinen pallo onkin. Ulander kuitenkin ensimmäisenä pallossa. Kari epäonnistuu vedossaan. Tsukvu toimittaa palloa kohti Peilovia, mutta jäi Peilovin kantapäälle. Nyt tulee kierteellä takaisin ja Tsekve on yksin läpi. Ja sieltä kyllä vain. Ja näin samalla päättyy tämä ykkösen ottelu tilanteessa 3-3. Maalirikas, hieno peli nähty.